Minä olen Sallamaari ja vastatella Arvolla on tosi tärkeä asia juuri sinulle. Minä olen sitten se Arvo ja tosi tärkeä asia koskee kaikenkarvaisia kykyjä, sillä tule sellaisena kuin osaat ohjelmaan kaivataan lisää imitaattoreita. Mutta mielellään kuitenkin karvattomia kasetteja, C- ja VHS. Niin, että voidaan nähdä minkälaisia kykyjä sitä oikein omataan. Osoite joka tapauksessa on Viihde Silvo Oy, postilokero 94 42101 Jämsä. Että sillain. Niin. Näin suuren joukon iässä tahtoo tuo kurkkukuivu ja kieli kankerilla. Ei täällä olisi kellään mitään kurkun kostutetta. Жизнь! И это ласна стричь кибы стой, лесный как-то пек-то пу, частный трущий сидести, и эти трущики, как